Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään me tehdään jotain, mitä ainakaan Suomi-tubessa ei ole aiemmin nähty. Ainakaan sen suhteen, mitä mä tein researchia asian eteen. Suurin osa kanavan tilaista varmaan muistaa meidän 14-vuotiaan kunniavieraan, eli Magnuksen. Magnus on norjalainen metsäkissa ja me ollaan tehty kassun. Magnus on näkynyt muun muassa jossain kassuvideoissa ja ollaan tehty jopa oma video sen kanssa. Kansii tsekkaa, se on lyhyt. Mutta tänään Magnus on videon pääosassa. Nimittäin me rakennetaan Magnukselle ihan oma kissatarha, missä se voi viettää kesäpäiviään. Viitsi, vähän siistii. Okei, mä huijasin. Se ei tuu pelkästään Magnukselle. Meillä on myös toinen kissa, joka on Magnuksen pikkuveli. Se on 11-vuotias ja sen nimi on Morris. Se on lepäilee täällä näin. Morris ei ole niinkään näkynyt mun kanavan videoissa ja sillä ei ole myöskään omaa Instagram-käyttäjää. Mutta se on vähintään yhtä persoonallinen tapaus kuin Magnus. Se nukkuu aina mun vieressä yöt. Se on söpö. Se on söpö tapaus. Se on söpö. Nyt se nuolee pöytää. Se on kieltämättä persoonallinen. Mutta niin, nyt me ollaan täällä ulkona Magnuksen kanssa. Me ollaan siis saatu koiratarhatehtaalta tällaisia elementtejä, joilla me rakennetaan sitten se kissatarha Magnukselle, joka tulee tähän näin. Meillä on tässä perustus valmiina. Siinä on muun muassa just se ovipalanen valmiina. Meidän pitää näistä kasata semmonen häkki. Se onnistuu tosiaan jopa yksin, mutta sulla pitää olla sellon puristin. Mutta nyt me tehdään se mun isän kanssa. Firma, jolta me saatiin nää, on siis koiratarhatehdas. Nää on laadukkaita palasia, joista pystytään sitten rakentamaan se kissatarha. Laitan vielä tonne descriptioniin sitten linkin, josta pääsette suoraan koiratarhatehtaan sivuille. Vai mitä, Magnus? Totta kai, juuri niin. On. Sä saat tulla vapaasti siellä, eikä sun tarvi olla enää nauhassa pihalla niin kuin aiemmin. Meillä oli ennen tässä se trampoliini, tää tulee sen samalle kohdalle. Eli tässä on loistavasti tilaa just kissatarhalle. Tän pituus tohon suuntaan on 2 metriä ja leveys 3 metriä. Eli tää on tämmönen suorakulmion muotoinen. Tässä on ensimmäinen palanen. Tää on siis se ovielementti. Tästä mennään sisälle tänne kissatarhaan sitten. Tää on siis puristin ja tän avulla pystyy sitten rakentamaan tän yksin, jos ei oo ketään apulaisena. Täällä saa pidettyä nää palaset tosissaan kiinni, kun porataan ja sillä. Vain. Loistava asia täällä koiratarhatehtaalla on se, että vaikka niiden toimipiste sijaitsee Vantaalla tai tehdas, ne silti toimittaa ympäri Suomea. Eli sä voit tilata ihan mihin vaan tämän koiratarhan tai kissatarhan tässä tapauksessa. Koira- ja kissatarhat on tietenkin erilaisia, varsinkin sen verkon koon suhteen, että kissatarhoissa on sitten vähän tiheempi se verkko. Ja niin tässä on se, miten hirveän nopeita tää rakentaa. Mä kuvittelin, että tässä olisi mennyt joku 2 tuntia tehdä, mutta me ollaan nyt tehty puolet tästä jo jossain 10 minuutissa. Max 15. Magnus miettii, että mikä ihmeen koiratarhatehtaalle tulee. Onko näitä tulossa koira? Magnus, on tulossa sulle. Se on tulossa sulle. On. Ei se pelkästään Magnuksille, kun se tulee myös sulle. Ja sit se vielä kaikille se sisustetaan teille. Magnus on mielenkiintoinen kissa sen takia, kun se osaa temppuja. Esimerkiksi tassu. Tassu. Hyvä! Laittakaa tuonne alas kommentteihin, että kumpi on teidän mielestä kivempi, Magnus vai Morris? Persona osalta mä tykkään itse ehkä enemmän Morriksesta. By the way, Morris kirjoittaa ruotsalaisella olla. Ei oo mitkään parhaat rakennuskengät nää Yeezit, mut ne on jo valmiiksi niin likaset ja huonossa kunnossa, et ei oo niin paljon väliä. Tää on enää yhtä seinää vaille valmis. Sitten on Magnuksella, tai ei oikeastaan, puuttuu katto vielä. Tuohon tulee katto. Ja tietenkin vielä sisälle kaikki sun muut jutut. Nyt on koiratarhatehtaan kissatarha. Enää kattoa vaille valmis. Tosiaan tossa onkin nettisivun koodista tai linkki. Siitä päästä sitten koiratarhatehtaan sivuille. Meillä meni näiden kaikkien seinäpalojen yhdistämisessä varmaan enintään 20 minuuttia. Ihan käsittämätöntä. Valitettavasti muutaman tunnin urakka, mutta ei ollut edes puolen tunnin urakka. Tää kattohan on joku samanlaista verkkoa, mutta se on sitä varten lähinnä, että voisit huoletta pitää kissan siellä ilman, että tarvii pelkää, että se vaikka kiipeisi sieltä pois tai sinne kippuisi vaikka orava tai lintu. Eli se on ihan mukava lisäys tuohon, vaikka se nyt ei sadetta silleen suojaa, sen voi sitten itse siihen kehittää. Magnus selkeästi odottaa, että se pääsee sinne. Täällä on vaikka kuinka paljon elämää nyt eläiminä. Heti kun on kevät, niin kaikki herää. Pipi.
Ja sitten enää viimeinen kattopalane, ja sitten on valmis. Viimeisen kattopalasen aika. Magnus kattoo sen kesäsiirtona. Muistakaa vielä käydä seuraa Magnusta Instagramissa, löytyy nimellä The Magnus Cat. Tässä. No niin, se on nyt sisustamista vaihda valmis. Pitäisikö me antaa Magnuksen koeajaa? Magnus, tule. Sä pääsit olemaan ensimmäinen siellä sun häkissä. No shit. Ei lähetä tulleen. Hei, nyt sä likasit itses. No niin, nyt on Magnus ensimmäinen kerta koiratarha tehtävän kissa tarhassa. Mä menen tänne Magnuksen kanssa. No niin, mut nyt me sit vaan enää huomenna sisustetaan tää ja sit se on valmis niinku kokonaan. Nythän se itse häkki on käytännössä, tai tarha on käytännössä valmis, joten huomiseen! Tervetuloa takaisin! Tänään uusi päivä, uudet suunnitelmat, tai siis ei oikeastaan oo. Meillä olisi tavoitteena sisustaa niistä kissahäkkiä tai kissatarhaa, ihan kummin tahansa sitä varmaan voi kutsua. Hieman kylmempi päivä ja vähän pelvisempi, mutta sehän ei haittaa yhtään mitään. No niin, ei oo siis ihan varmaan vielä mitä kaikkea tänne tarhaan tulee tai miten ne sommitellaan tänne näin. Mut me ollaan nyt tehty 1/3 tästä häkistä tämmöisellä puulaudoilla, että siinä on jotain tämmöstä, mikä ei oo aina kiinni maassa, jos tulee vaikka kylmä ilma. Siinä on toki kissan juomakuppi heti ja nää 2 koppia. Toisessa on jo pehmusteet, missä on toi isompi aukko, se on Magnukselle. Ja sitten on toi pieni aukkosempi, joka on Morrikselle. Sitten tosiaan tästä ovesta mennään sisälle, niin siinä näkyy, että siinä on tämmönen raapimispuu-tyyppinen silta, josta pääsee sitten noita puupölkkyjä pitkin hyppäämään tarvittaessa tonne ylätasanteelle, josta voi sitten katsella vaikka lintuja ja olla vaan ylipäätään vähän korkeammalla, niin kuin kissat tykkää olla. Mä oon sitä mieltä, että vielä tohonkin voisi olla jonkinlainen koroke, mutta ei olla vielä oikein funtsittu, että minkälainen. Tosiaan tähän tulee sitten vielä kunnon ruoho. Se on nyt tämmöistä muutassa talven jäljiltä, ja kun siinä on sitten ramppa päällä, siihen tosiaan tulee kunnon ruohikko sitten. Mutta nyt me voitais hakea tänne koiratarhatehtaan kissatarhaan kissat. Eihän se nyt oo mikään kissatarha ilman kissoja, vai mitä? Voi luoja, kato Magnusta. Magnus, mitä jos mä sanoisin sulle, että sun kissatarha on oikeastaan nyt käytännössä valmis? Okei, toinen posi. No niin, mahtavaa. Loistavaa, se on hyvä juttu. Tuutko sä Magnus tsekkaa, minkälainen sun kissatarha on? Lähetäänkö? Vähän väsyttää vielä, vähän sen väsyttää. No niin Magnus, nyt pääsit sun kissatarhaan. Avataan portti, sitten sisään vaan. Noi. Sitten haetaan vielä toinen kissa, eli Morris. Sinne vaan. Noi. Ja tänhän saa sit tietenkin lukkoon näistä. Noi. Ai niin, ja sit unohdin sanoa, että sun myös hiekkalaatikko kissoille. Ne on nyt just siinä päällä, ne varmaan luulee, että se on pehmusta. Ne tutkii noita paikkoja. Mikä ihmeen mesto tää on? Vitsi, kun tulee lämpimät ilmat, niin ne tulee nauttia tästä. Ai niin, ja yksi juttu vielä tähän tulee. Mä aletaan laittaa yhteen kohtaan tää kattua. Sellainen muovinen pleksi, sellainen läpinäkyvä. Jotta sit jos alkaa vaikka tiuttamaan satamaan jossain kohtaa kesällä, tää ei mene sit ihan märäksi. Mutta tää on mun mielestä tän kissatarha ehkä paras puoli. Ja se on se, että tätä voi niinku kustomoida oman mielen mukaan. Tänne voi laittaa mitä ikinä itse haluaa. Kato, nyt Morris tutkii tota. Noin. Sinne päälle. Aikookaan se kokeilla hypätä tästä. Vitsi, se tykkää katsoa noita lintuja niin paljon. Ei. Se ei hiffannut tätä telinettä tuolla ylhäällä. Magnus kattelee lintuja sieltä. No niin Morris, katso tätä. Mä näytän sulle. Sielläkin on paikka. Vähäks upeeta. Okei, nyt Magnus päätti testata tota luukkua tuolla sisällä. Se oli kyllä Morriksen kolo, että tota... Oho, Morris taiteilee siellä. Hurja. Tää on ihan kuin tää ois joku eläintarha-eläin. Meni pieneen hyppy. Voi ei. Joo, ja tosiaan lisättiin vielä siis tonne yksi sellainen puupölkky. Niin on sielläkin sellainen pieni tähystyspiste. Nyt löys Morris oman koppinsa. Häntä vaan näkyy. Noniin.
No sehän on kiva paikka. Jos teillä on omia kissoja ja te haluatte kesällä antaa niiden ulkoilla kumminkin turvallisesti ja sille, että tiedätte missä ne on koko ajan, niin suosittelen kyllä ehdottomasti tätä kissatarhaa, minkä pystyy ostaa koiratarhatehdas.com nettisivulta. Ja tietenkin jos teillä on myös koira ja te haluatte, että se pääsee ulkoilemaan teidän pihalla päivittäin, niin sieltä löytyy myös koirille tehtyjä koiratarhoja. Tän helpompaa tapaa antaa sun lemmikin ulkoilla ei oikeasti ole. Joten tää on tää muutaman tunnin rakennusvaiva ja sen jälkeen sun lemmikille on helppo ja turvallinen paikka ulkoilla. No niin, nyt on tosiaan saatu liitettyä nämä pleksit tuohon katolle. Mä näytän vielä tarkemmin. Ne on tosiaan siis tämmöiset läpinäkyvät niinku puovilasit. Me pistettiin tähän tämmöiset pienet tukipilarit tai tämmöiset ulokkeet, jotta se on sit karvan muotoinen ja siihen ei kerännyt vettä, vaan se vetää ne pois siitä. Ja nyt tää siis suojaa näitä juttuja, tää pleksi. Tää on käytännössä nyt valmis. Aina mikä tästä puuttuu, niin on se nurmikko tosta noin. Siinä voi nyt mennä jonkin aikaa, että me saadaan se siihen. Joko me annetaan vaan nurmen kasvaa siihen, tai sit me niinku tuodaan siihen semmonen siirtonurmi. Mut se on vielä tän näköinen. Mut kesällä, kun tossa on kaikki nurmikko ja aurinko paistaa, niin toi tulee olla tosi nätin näköinen. Kissat tulee tykkää ihan sikana. Ja tykkää oikeastaan valmiiksi, ne hinkuu sinne koko ajan. Ja se on vaan vähän hankalaa, kun niillä menee ne tassut vielä tässä vaiheessa kuraan. Mut se on ihan siis, se on ihan vaan sen takia, että tossa oli kuranen maa. Mut tämmönen oli tää kissatarhan rakennusvideo. Toivottavasti tykkäsit. Ja todella suuri kiitos vielä koiratarhatehtaalle, joka mahdollisti tän kissatarhan rakentamisen. Muista vielä seuraa mua Instagramissa. Se löytyy nimellä robbe-yt. Sen lisäksi jätä tykkäys tälle videolle ja etenkin tilaa kanava. Sillä tavalla sä pysyt kärryillä aina kun tulee jotain siistejä videoita, kuten tämä. Ja se on muuten ilmasta, ja se jos joku on hyvä hintalaatusuhde. Magnus kans kiittää, kun katsoit videon, ja ei kai sitten se enempää. Kiitos kun katsoit, me nähdään seuraavan videon parissa, moikka!